97 tytöissä. Joo, molemmat. Oltiin sellaisessa Loret Cupissa siellä Barcelonan lähellä, jotain 60 kilometriä sieltä. Joo. Eli ei ihan keskustassa, vaan siellä Loretissa. Niin. Mä oon pelannut joku 4 vuotta ehkä, ja nyt. Ja mä oon pelannut tulee vähän ajan päästä 3 vuotta. Niin tää on ollut tosi kivaa. Joo. No siis se kesti viikon se matka ja se oli niinku, siellä meillä oli, montakohan peliä meillä oli? Olisiko joku 5 ollut. Niin, meillä oli jotain 5 peliä ja sitten me päästiin niinku... Et meillä oli 2 joukkuetta, yksi tuli 5. ja sitten toinen sai bronssia. Joo. Ja se oli ja sitten se oli, meillä oli silleen, että kun meillä oli niinku huviloita, sit se oli päässyt olemaan joukkuelaisten kanssa niinku samassa tuossa huvilassa. Se oli tosi kiva, että siellä oli hyvä yhteishenki ja sitten oli samat ruokailut ja se oli tosi kivaa. No suomea siellä ja vähän englantia yritettiin, mutta sitten meillä on yksi meidän joukkolainen, espanjalainen, niin hän oli meidän tulkki. No meidän valmentaja oli varmaan kattonut netistä jotain tällaisia turnauksia, se löysi sieltä Espanjasta ja sitten hänen äitinsä oli niinku siinä meidän projektijohtaja tai semmoinen. Joo ja sitten just niinku vähän, että me ei oltu sille ihan ulkomailla niinku etelässä, niin se oli ihan kiva reissu. Niin. No me treenattiin, talvi oli tosi rankkaa, että me treenattiin varmaan parhaimmillaan 6 kertaa viikossa, että meillä oli tosi monet treenit, että kun siihen sisältyi ne lisätreenit ja niin kuin. Tämmösiä kyky niin kuin harkoja ja tälleen, että sinne oli silleen, että jotkut harkoit oli silleen, että jos haluaa mennä mukaan, että siellä oli jotain muut joukkoja, niin kuin sikasi tytöt tai pojat ja niin. Ja sit siellä oli silleen, että pääsi pelaamaan niinku toisten joukkuelaisten kanssa, niinku Futurasta kuitenkin. Et niinku oli vähän semmoista haastetta, kun pelasi poikia vastaan. Ja mitäs tässä? Ja sitten niinku ylipäätänsä futis niinku meidän joukko, kun se on niin ihana, että meillä on tosi kiva yhdessä. Ja meillä on niin hyvä yhteishenki, niin ei ole koskaan semmoista, että olisi ikävä olla. Et on aina kiva tulla treeneihin, kun on niin kiva porukka.